sitä täytyy juhlistaa. Käykää istumaan, niin mä tuon kakkukahvit. Vaikka sä oot raskaana. Toisaalta tommonen testihän voisi olla ihan kenen hyvänsä. Uskomaton. Eikö sitä nykyään saa tilattua netistäkin valmiiksi positiivisena? No en tiedä, mutta sullahan on aikaa selvittää. Nyt kun sua ei nuo työkiireet häiritse. Mitä nyt? No en mä tässä vaan mietiskeli, että kenenkähän se raskaustesti mahtaa todellisuudessa olla. Eikö se sitten olekaan sinun? On. On tietysti. Mä en ymmärrä, mistä nämä syytökset taas oikein tulee. Mistäköhän ne vois tulla? Muistele vähän, mitä kaikkea pahaa säkin oot tehnyt. Helena, mä odotan lasta sun edesmenneelle pojalle. Luuletko sä todella, että mä valehtelisin tällaisesta asiasta? Ei kukaan normaali ihminen sellaista tekisi. Aivan. Mutta sut tuntien. Mun on pyydettävä, että sä käyt verikokeissa ja tuot mulle lääkärin todistuksen asiasta. Eikö tää nöyrytys koskaan lopu? Kiitos viimeisistä. Oli tosi virkistää se viini-ilta sun luona. On aina ilo jutella ihmisen kanssa, joka arvomaailma on niin samankaltainen. Hei, mitä jos mentäis tänään lasilliselle jonnekin oikein laadukkaaseen paikkaan? Mä todella olisin sen tarpeessa. Mutta mä en valitettavasti voi juoda julkisesti. Tiedät varmaan miksi. Sä oot nähtävästi aloittanut taistelun majatalosta. Mutta mun suunnitelmani ensimmäinen vaihe ei sujunut täysin ongelmitta. Helena haluaa lisää todisteita mun raskaudesta. Olisiko sä ketään tuttua, joka odottais vauvaa? No, toinen mun alaisista, niin Cindy on kyllä raskaana. Mutta häneltä on turha pyytää apua. Asia voi kyllä hoitaa pyytämättäkin. Eikä sen tarvitse tietää yhtään mitään. Miten mä saisin Ossin tajuamaan, ettei sen tarvitse olla epävarma meidän suhteesta? Ehkä romanttinen illallinen voisi tehdä meille molemmille hyvää. Mulla olisi ilmoitusluontoista asiaa. Jarkko soitti ja sanoi, että jokainen Chardinin työntekijä joutuu huumeseulontaan. Miksi ihmeessä? No, kai se on osa jotain Chardinin huumeiden vastaista kampanjaa. Ajan hukkaa mun mielestä. No, mitä se käytännössä tarkoittaa? Lääkärikäyntiä ja verikoetta. Mulle se ei ainakaan ole ongelma. Mä en käytä huumeita. Mutkin saa testata ihan vapaasti. Hienoa. Sitten mä varaan meille lääkäriajat saman tien. Saadaan sekin asia pois päiväjärjestyksestä. Joo, nähdään silloin. Kiitti, moi. Saatte siirrettyä kaikki sun asiakkaat muille päiville. Joo, sain. Mä varasin meille peräkkäiset ajat siihen verikokeeseen. Pääset sinne sitten mun kyydillä. No voi, kiitos. Mutta ensinhän sä tietenkin purat ne tukusta tulleet laatikot, eikö niin? Joo, tietty. Ossi. Purista vaan kunnolla vähän aikaa. Siihen saattaa jäädä mustelma, mutta se ei ole vaarallista. No toi on mulle vähän liiankin tuttu. Mites sä oot voinut? Jokos täällä ollaan valmiita? Pieni hetki. Kiitos. Pääsis mä takas sun kyydille? Ethän sä pääse ihan omin neuvoin. Mä olen raskaana ja haluaisin siitä todistuksen. Aha. Että olisiko mitenkään mahdollista saada se testi siitä samasta näytteestä? Mä kun niin inhoan noita neuloja ja pistämistä. Eiköhän se onnistu. Mä ilmoitan sitten, että teidän huumetestien tulokset on valmiit. Hyvä. Jos ei sulla ole mitään kysyttävää, niin tais sitten tässä. Olko jotenkin heikottaa? Kannattaa hakea vaikka tuosta kanttiinista sämpylä ja mehu. Sen pitäisi auttaa. No ehkä on parempi, jos sä vähäksi aikaa asetut lepäämään siihen. Voisit sä mitenkään hakea mulle sitä mehua? Totta kai. Mm.
Voi hemmetti. Kävitkö sä siellä työvoimatoimistossa? Kävin, mutta käännyin ovelta takaisin. Se oli hirveä jono. Kaikki oli nuorempia kuin minä. Las Vegashan me ollaan jo nähty. Mutta voitais mennä Floridaan. Aattele, aurinko paistaa ja vaaleanpunaiset linnut lentelee.